Sirkku! Sirkku! No niin. Se on ihan vaan Tero tässä, terve. Siinä oli Olavinpäivän viettoa pikkusen alkuun. Ei kun hyvää syntymäpäivää Savonlinna. Ja nyt tässä kotosala sitten jo. Ja tosiaan oltiin mielenosoituksessa Savonlinnan sairaalapalveluiden, erityisesti sen erityissairaanhoidon säilyttämisen puolesta. Ja tosiaan niin, jos ette ole käynyt vielä allekirjoittamassa, niin käykehän allekirjoittamassa aloite, että saataisiin sitten erilliskorvaus siihen elintärkeästä asiasta kyse. Ja tämä mikä älyttömintä, niin hallitus on laskenut siellä viisaat ihmiset. Veikkoisin, että ei ministeri, vaan joku muu sitten tehnyt niitä laskelmia ja ajateltu säästötoimenpiteeksi semmoista 20, oliko se nyt 6 miljoonaa vai 27 miljoonaa. Että Savonlinnasta muun muassa tekonivelen leikkaukset tällä uudella lakiluonnoksella niin lopetettaisiin. Siitä saa säästöä noin 5 miljoonaa. Sitten muita supistuksia muun muassa Kemistä. Ja sitten Salostakin taisi olla vähän se, eli näistä tulee yhteensä se reilu 25 miltsin säästö. Niin sitten yhtä aikaa hallitus on laskemassa olutveroa samalla summalla suurin piirtein. Siitä sitten taas niin koituu 25 miljoonan euron kulut. Että sanon kyllä, että on kyllä ihan yhtä hölmöläisen hommaa. Kumpi mahtaa olla tärkeämpi? Toimivat terveyspalvelut vai oluen hinta? No mutta käykää allekirjoittamassa tosiaan se aloite. Se kuva vilahtikin tuossa. Se löytyy myös tuota, kun laitat vaikka Googleen kansalaisaloite Savonlinnan sairaala. Niin kiittäisin tuesta, jos käytte sen tekemässä. Jos ei ole vielä hoidettu. Sitten tuli pyörähdettyyn tuollaisella Savonlinnan uusi taidemuseo. Eli vähän tämmöinen vaihtoehtoisen taiteen tekijöitä siellä. Vähän erilaista taidetta ja mielenkiintoisessa miljöössä, niin siinä voin kyllä myös suositella, että käykäähän piipahtamassa, jos vähän tämmöinen erilainen taide kiinnostaa. Itse olen tykännyt aina tällaista niin kuin ei niin perinteistä tavasta tehdä taidetta. Sitten näyttelin vähän tuossa noita erityistä tuo paprika. Sieltä on tulossa meillä paprikat, pääsiäisenä laitettiin, niin paprikasiemenet ihan Kaapa Suippopaprikasta, niin siellä on tulossa. No tuossa oli tuo, sain ohjeeksi, että pitää olla hyvä elintila aina yhdellä paprikakasvulla, että tulee sitten niitä paprikoita, mutta tuossa on tuo osa mikä näitte, niin ihan kukkalaatikossa vaan tuommoisena koristeena aivan vieressä taimia toisensa perään, että saa nähdä, tuleeko siitäkin jotain, mutta eiköhän sitä jotain satoa odotettavissa. Kesä hellii vielä, lämmintä riittää. Huomenna ilmeisesti vesisateita tulossa. Vähän tuli sanotaanko yllätyksenä, että sehän olisi oikeastaan viikon päästä niin töihin lähettävä. Että kaikki lomatkin loppuu aikanaan ja kiirettä on pitänyt kesälläkin. On ollut niin paljon kaikenmoista ohjelmaa. Ja oikeastaan tuossa nyt kaveritten kanssa mökillä oltiin viikonloppu, niin siinä oli sitten semmoinen viimeinen pikkusen käydään vielä tuossa pyörähtämässä mahdollisesti ensi viikonloppuna jossain tuollaisella päiväreissulla, mutta muutenpa lomat alkaa olla lusittu ja paluu arkeen edessä ja aloitella suunnittelemaan tulevaa lukuvuotta ja käydä koulua laittelemassa paikkoja kuntoon ja siitäpä se sitten taas laulu ja leikki alkaa. Mutta ei muuta kuin hyvää Olavinpäivää kaikille savonlinnalaisille ja muillekin aurinkoista päivän jatkoa. Tosiaan käykää allekirjoittamassa se aloite, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Kiitos. Se on moikka.